Se on vastoin lakia. Ai, kukka kakasta. Lol. Luulet tietysti isäsi. Niin. Ja niin. Seuraavana aamuna. Ai, ai vittu, ai! Lalalala. Kerroppas, kuinka oikein putosit kaivoon. Heilutetaan vähän. Ikuisuuden. Emme. Summus. Minusta tulee paska. Mitä minä tarvitsen? Homoja. Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! Olen ollut vähän ulkomaalainen. Aja partasi. Sinulla on siisti kämppä. Mikäs tämä on? Sen teho kolminkertaistuu. Pilailetko sinä? No joo, enköhän. Hyvästi, herrat! Korppi on oikeus! Ai! Tervetuloa, Alfred! Minusta tuntuu, että olet käsi... Tuoko oli asiasi? No joo.